Moikka! Tänään tehtäisiin tästä Myllärin vehnäjauhosta pullaa. Ja mä oon saanut tänne avuksi pikkuleipurit Vilma ja Venlan. Ja aloitetaan ihan sillä, että aletaan tekemään taikinaa. Siinä on 1,5 litraa maitoa. Laitetaan 1 pala hiivaa, joka sitten taas liotetaan tänne kädenlämpöiseen maitoon. Seuraavaksi meillä tulee sitten tänne, kun saadaan tämä liotettua, niin sokeri ja suola ja kaademumma. Sitten tulee vielä 1 kananmuna siitä kupista. Ja nyt laitetaan vehnäjauhoa. Laitetaan tämä 16 desiä. Laitetaan kone pyörimään. Tässäkin pyöritysaika semmonen 7-8 minuuttia. Taikina alkaa muodostua, niin lisätään sitten tämä margariini sinne. Margariinikin voi laittaa vähän pienissä paloissa, niin se sekoittuu paremmin sinne. Nyt odotetaan, että taikina vaivautuu, niin saadaan se sitten lepäämään. Nyt ollaan saatu taikina vaivattua ja laitetaan tämmöiseen erilliseen kulhoon nousemaan ja pyöräytetään. Noin. Sitten se Venla voi laittaa sen liinan siihen päälle ja sitten odotellaan semmoinen 30-40 minuuttia, että se taikina nousee. Nyt ollaan odotettu niin pitkään, että taikina nousi. Päästään leipomaan. Mitäs meille laitetaan taikinoiden sisään? Sieltä löytyy tällaista kaakaolevitettä. Sitä laitetaan 1 kierrepullan väliin. Sitten on suklaaraekarkkeja ja kanelisokeria. Se tuli duona. Tää vähän jauhoja pöydälle. Jaetaan taikina 3 osaa, koska meillä tuli korvapuustia ja sitä sydänpullaa ja jos me saadaan noita karkkejakin johonkin ja vielä tulee sitä pupupulla. Yritetään tehdä suorakaiteen muotoinen. Noin, ja nyt me voidaan se muotoilla sitten. Sitten otetaan tätä suklaalevitettä. Näistä tulee ainakin makeita pullia, kun laitetaan vielä karkkeja väliin. Niin lastenmaku. Noin. Sitten siihen voi alkaa laittaa karkkeen. Nämä on vaikka hyviä jonkin synttärikutsuille. Tulee karkit ja pulla samassa. Noin. Ja rullataan tämä taikina. Ja aina kun tämä taikina rullaa, niin on hyvä vähän vetää tätä poispäin itsestään, että se kiristyy. Tulee tiiviimpi rulla tästä. Sitten on tärkeää saada tuo sauma, mikä tässä on, niin tuonne keskelle, mut ettei ne pullat auki. Ja tehdään tämmöisiä kiekkoja. Leikataan tuosta keskeltä tuommoinen viilto ja levitetään näin. Niin sitten kun ne nousee, niin niistä saadaan sydänpullia. Laitetaan tähän pellille. Ja vielä viimeinen. 2 vielä. Sitten laitetaan pullat nousemaan. Nyt ollaan saatu sydänpullat tehtyä, niin nyt tehdään sitten korvapuusti. Laitetaan aika vähän vehnäjauhoa tähän pöydälle. Hyvä taikina me saatiin aikaiseksi. Sitten, ei muuta kuin, mitäs Venla laitat siihen? Voisulaa. Laitetaan voisulaa ja sitten sieltä kanelisokeria sitten. Laitetaan tätä kanelisokeria. Ja laitetaan sitäkin reilusti, niin saadaan kunnolla makuupulla. Sitten taas rullat. Pitää tehdä mahdollisimman tasainen tanko. Siis mä näin isoja, tällaisia. Se näyttää hyvältä. Voidaan tehdä siitä semmoinen koepainallus ennen kuin leikkaat lisää. Eikä sormet tänne
reunoille ja peukalot tuohon ja painetaan läpi ja silloin se... Se on hyvä leveys. Pellille. Ja korvapuustit on kuin leipomossa tehty. Noin. Sitten laitetaan korvapuustit nousemaan. No nyt ollaan tehty ne korvapuustit ja sydänpullat, niin päästään niiden pupupullien pariin. Tuosta melkein tuli jo pupupulla, mutta se olisi ollut vähän isompi. Niin, se olisi saanut olla vähän isompi, mutta tehdään nyt tämmöiset tangot, että saataisiin suunnilleen samankokoisia palasia. Ja tytöt saa alkaa pyörittää näitä, sitten tehdään vähän tämmöisiä... Tehdään noista pienemmistä, näissä nyt näköjään tuli näin paljon eri kokoisia. Niin tehdään niistä pienemmistä niitä pupupullia ja sitten näistä isommista niitä laskiaispullia. Laitetaan nämä laskiaispullat tänne, koska niille ei enää tehdä mitään. Sitten nämä pupupullat tehdään silleen, että pyöritellään tästä suunnilleen puolesta välistä. Näin, että saadaan tähän tämmöinen vähän niin kuin tonttulakki. Ja sitten leikataan se tästä keskeltä. Näin. Ja sille tulee pupun korvat. Ja silmät ja suu laitetaan sitten rusinoista. Rusinoista sitten, kun toi pulla on noussut. Tämä ei ole kyllä pupu, se on orava. No nyt tuli toisesta tuli orava sitten. Ei se niin väliä. Nyt ollaan saatu pupupullat ja laskeuspullat pellille, niin nämä menee kanssa nousuun ja sitten jatketaan, kun päästään näitä voitelemaan ja laittamaan sokeria päälle. Pullat on noussut. Ja voidellaan pullat. Mikäs siinä on vielä tarkkaa? Ne pitää täältä reunoilta kunnolla ottaa. Joo, kunnolla voidellaan, että ne tulee kananmuna, joka pysyy kiilto hyvänä sitten. Ja näihin sydänpulliin ei tule muuta kuin voitelu. Laitetaan sitten tomusokeria, kun pullat on jäähtynyt. Katsotaan se sitten myöhemmin. Uunissa on lämpöä 225 astetta ja pidetään semmoinen 10-12 minuuttia. Keskitasossa paistetaan. Näin. Noin. Otetaan kananmunakuppi sinne, laitetaan uuniin nämä. Saadaan korvapuustit tosta. Ilma voi voidella nää. Tässä me niihin laitetaan päälle. Laitetaan... Vaikka sitä värillistä raissokeria. Ja tehdään tämmöisenä linjatyönä. Eka voidellaan ja seuraava pääsee laittaa sitä raissokeria. Noin. Ja sitten täällä on saas nämä meidän kohonneet pupu- ja oravapullathan se oli. Voidellaan. Ja noin laskiaispullat. Ja laskiaispullat. Mä laittaisin noin. Aloitetaan niistä rusinoista. Eli näitä rusinoita laitetaan silmäksi ja nenäksi ja suuksi. Tai kantsii painaa ihan sinne, tulee vähän niin kuin melkein peltiä vasten. Pulla nousee paistoaikana, ettei ne tuu sieltä sitten pompsahda ihan pois paikoilta. Tällaiselta. Kato. Ja näihin laskiaispulliin laitetaan sitten tällaista väritöntä, tai tämmöistä valkoista. Valkoista raissokeri. No niin, nyt on kaikki pullat voideltu, niin jätetään nämä odottamaan tähän paistua. Ja jatketaan sitten, kun ollaan saatu pullat paistettua ja vähän jäähdytetty. Nyt ollaan saatu pullat paistettua. Otetaan vielä viimeiset pupupullat ja laskiaispullat pois suunista. Ja annetaan näiden jäähtyä, että päästään leikkaamaan ja laittaa kermavaahtoa sisään. Siinä välissä me voitaisiin noihin laittaa, ne on jäähtynyt sydänpullat, niin... Pinkkiä tomusokeria, jota laitetaan sopiva määrä siihen päälle. Seuraavaksi jatketaan sitten näiden laskiaispullien kanssa. Mä voin halkaista täältä näitä veitsellä. Mä laitan kakaulevitettä tähän keskelle. Laitetaan sitä kermaa.
Noin. Sitten lisätään vähän tomusokeria päälle. Niin. Ollaan saatu laskiaispullat valmiiksi, pupupullat on siellä, kautta oravapullat. Leipominen on sellaista hauskaa yhdessä tekemistä.